Niin, morjesta pitkästä aikaa. Tuli vähän työhommiakin tuossa taas tilaustyötä. Tehdään välillä oikeitakin töitä, ettei aina ajele tällä moottoripyörillä. Tuommoinen tuli korjattavaksi ja pitäisi keksiä se, että miten minä korjaan se. Enkä minä sen Jonni suunnittelen siihen. Se on vanha hatuutin varmaan jostain 70-luvulta kohdallinen nämä. No, muoviosat, tapit katkeella, siitä sitten se on jo käynyt jossain korjaamolla, niin panneet tommosilla kiinni, mutta ei se pysy. Kestä nuo muoviosat enää. Niin, tuossa puolella siinä on tommonen säätötanko tuossa, niin tässä niin liikuttaa kaikkia yhtä aikaa. Tälle puolelle on kans korjattu noita ja jos sitä saa sieltä niin paranneltua että se pysyisi läjässä, se niin kääntää nämä kaikki siivikkeet yhtä aikaa tässä. Niin. Tämmönen tässä niinku periaate, niin pitää pikkusen purkkoja kahtota, miten sen saisi korjattua. Joo, en kerro vielä, että mistä tämä on, mutta kai se, kun valmistuu, niin sitä voi sanoakin. Niin on, tuonnekin on muttereita lisättynä tuonne ja semmoista. Niin. Joo, minäpä kuvailen lisää, kun minä saan sen jättää rakennettua. Niin. Pallalla. Heippa. No niin, heippa. Joo, en minä mä ottanut tuossa videoja kun rupesin tekemään, niin oli sen verran semmonen hermoinen tuossa, kun no muoviosat niin heikkoja, niin tämmösiä piti alumiinista tehdä ja näistä puuttuu tappeja ja tuossakin pitäisi olla tappi tuossa. Muista alumiinipalasista teijä tapeista, niin onneksi ei tarvinnut tehdä kuin tuo 2 kappaletta. Että no tuonne 1 ja toiselle puolelle tuommoinen. Samanlainen itsellinen molemmilta puoli ja nyt se toimii kuin kassakapin ovi. Joo, tämähän on semmonen munkkia pannaan tähän näin näin ja viiään sille rasvakeittimen päälle ja sitten ne kipaattaan tällä keinoin sinne. Sitten otetaan tämä pois siitä. Joo. No sillä taas kohta on kuule vappu tiossa, niin sitä pitää olla tämmöisiä vehkeitä kunnossa. Niin. Onneksi oli tuo alumiinimikki mulla, eikä mikki on dikkiä, se edes. Pystyy vähän hitsailemaan kiinni. Ja muuten vähän oion ja vähän uusin sinne jotakin muttereita ja niittejä. Semmosta. Tästäpä tuli tämmönen lyhyt video. Selvä, jos jotta kiinnostaa, niin peukuttakkeen. Heippa.